On näin lyhyt. Hyvää päivää kaikki. Minä olen tämmöinen viraton, varaton luterilainen pastori Raisa Lehtomäki ja olen ollut vammaisaktivisti vuodesta 2000. Ja se, mikä minua on niin kuin eniten nyt ihan tänä vuonna pelottanut, tai sanotaan nyt tästä kesästä lähtien, on tämä tämmöinen kuplailmiö. Mitä enemmän on ollut tekemisissä ihmisten kanssa, jotka pärjää vielä omillaan, vaikka eihän meistä oikeasti kukaan pärjää omillaan, niin sitä vähemmän tuntuu olevan niin kuin ymmärtämystä siitä, mihin yhteiskunta on menossa. Mä lähetin viime yönä kirjeen kaikille kansanedustajille, jossa otsikkona oli, että ei köyhimmiltä ole kiltti. Ja sain vastauksen muun muassa semmoiselta kansanedustajalta kuin, hetkinen, kumminkin keskustan, se oli Antti joku, oliko se nyt sitten Karvonen, joo. Ei ollut Kaikkonen, se oli Karvinen. Ne huutaa heti Anttia heti. Ja hän vastasi minulle näin, aivan kuin vastasi tavallaan minulle myös pääministeri pari viikkoa sitten, että emme me leikkaa vammaisilta. Niin tämä kyseinen kansanedustaja vastasi, että emme me leikkaa suoraan vammaisilta, että se on kerrannaisvaikutus. Mä vastasin hänelle näin. Te leikkaatte suoraan vammaisilta, sillä yli 95% heistä on pienituloisia eläkeläisiä, joilta viedä asumistuki. Te leikkaatte suoraan vammaisilta, sillä suhteutettuna väestöön 100% vammaisista käyttää kelakyytejä ja lääkkeitä ja käy sairaaloissa ja tulee polimaksut, joita myös omavastuuta nostetaan. Te leikkaatte suoraan vammaisilta, sillä 100% vammaisista käyttää yhteiskunnan turvaamia palveluita, joista te olette leikkaamassa. Te leikkaatte suoraan vammaisilta indeksijäädyttämällä tukia, sillä 100% vammaisista saa vammais- tai muita tukia peittääkseen vammaisuudesta koituvia kulujaan. Te leikkaatte suoraan vammaisilta, sillä 100% heistä tarvitsee ruokaa elääkseen. Sanalla sanoen, enää ei riitä, että vammaisen naisen, joka ei itse pääse ylös edes vuoteesta, täytyy myydä itseään selvitäkseen laskuistaan, kuten näimme Ylen dokumenttiprojektin dokumentissa noin vuosi sitten. Vaan hänen täytyy nääntyä nyt nälkään. 99% vammaisista pelkää niin paljon julkisuutta, että emme saa heitä osallistumaan mielenosoituksiin, koska he pelkäävät saavansa lisää viranomaissimputusta, esimerkiksi kotipalveluna tukien epäämisen muodossa tai niiden hankaloittamisessa, jos heidän naamansa näkyy mediassa. Näin vähävaraisia, eli siis turvattomia he ovat. Pystyisitkö sinä elämään niin, että pääsisit kotoa ulos 9 kertaa kuukaudessa, eli 2 kertaa viikossa? Olet aikuinen ihminen. Tämä on vammaisten kuljetuspalvelujen minimimäärä, joka käytännössä on maksimi, jota myös nyt lainsäädäntöteitse ollaan huonontamassa ja vähentämässä. Jos kaupasta unohtuu ostaa jokin tärkeä asia, sinun on vain pärjättävä ilman seuraavaan kyytikertaan asti. Tämänkään takia vammaiset tämän kuljetuspalveluongelman takia eivät pääse vaikuttamaan asioihinsa. Pystyisitkö sinä elämään niin, että pyllysi pestään 3 kertaa viikossa, jos hyvin käy? Suihku kerran viikossa. Pystyisitkö? Tätä on elämä palvelutalossa, joiden toiminnasta ollaan myös leikkaamassa niin suoraan kuin välillisesti energiaverolla, henkilökunnan palkanalennuksilla, tekeviä käsiä yhä vähemmän, alvin nostolla. Vammaiset, varsinkin kehitysvammaiset, ovat yhteiskunnan eniten päähän potkittu ryhmä. Sinun kaltaisesi kuplassa ja ilmiselvässä tiedonpuutteessa elävä kansan edustaja on päähänpotkijoiden kärkijoukkoa. Ystävällisesti Raisa Lehtomäki. Ja nyt mua pyydettiin sitten vielä sanomaan, että kuka haluaa mennä tuonne häkkeihin yleisöstä, niin sinne vaan pyytämään vuoroa, niin sinne pääsee. Että ei aina ole, siellä nyt alkaa kyllä takapuoli puutua tuolla jakkaralla. Kiitoksia.